Tervetuloa Mikkelistä, Olli Hokkanen! Olli Hokkanen! Olli Hokkanen, terve. Terve. Terve, terve. Sä juot kokista? Kyllä. Että sä oot tämmönen kokiksen juoja kaveri? Ei toi mitään niinku ihmisen homma on kyllä. No sitä ne on sukulaiset sanonut, että ei se järkevää ole, että... Oot sä valmis? Mm-hmm. Olli Hokkanen, Suomen ennätysyritys. 1,5 litraa kokista mahdollisimman nopeasti. Paikoillenne valmiit. Hep! Siinä. Siitä. Ei jaksa enempää. Ei pysty. Ei pysty. Ei pysty, on niin hapokasta, että ei pysty. Nyt kävi näin. Nyt kävi näin, ei pysty juomaan. Mikä meni vika? Juoma oli yllättävän happopitoista. Mutta tuliko sinulle yllätyksenä, että kokis on happopitoista? Ei vaan, kyllä tämä happopitoisuus tuli yllätyksenä, että kotona se ei näin hapokasta ole.